niin minä tulen perässä. Tää niin vaarallista on. Kato tähän vetteen vaan mennä, niin. Mitä sitä voi ninjata itse sitten. Laavaa. Oho! No... Moi. Tuohon kahtomma. Tää on hyvässä paikassa, kun... Näissä on ainakin yksi huono puoli näissä tätä... kreviiseissä. No? Tässä on creeperi tommosella harjanteen päällä oottamassa. Joo, me vaan sinne päin. Tuolla on turvallista. Ai siellä niinku sinun yläpuolella. Niin. Huhhuh, mitä paljon hiiltä. Tässäkin. Missä se on? Ei siellä mitään oo, sinne vaan meet. Koska mulla on muuten kohta nälkä. Ai tuolla. Ammu sitä pyssylle. Ai niin, mulla on sekin. Totta. Siellä se kahtelo. Nyt se kahtoo suoraan minne. Ei se älynyt tulla pielekillä tästä. Eiköhän no. Se sitä herre. Nyt sinne kuoli. Ei se näköjään hyppää. Olisiko niitä muutettu jotenkin? Aikaisemminhan ne tuli kuin kamikatsot. Nehän tuli hulluna vielä. Oho, kato mitä tulla jatkuva laavaputtoksia täällä on eessäpä. Hienon näköinen. Niin jo. Tää kiertäisi jotenkin kikkailusta. Joo. No, voidaan jättää vaikka tuohon noin hienoin. Tehdään joku polku tuonne seinän sisään. Kultaako siinä oli? Kultaa! Yksi blokki. Sehän riittää. Näin alakkuus. Mäpäs otan sit nää raudat tästä vaikka jossain. Löydettäisikö me täältä semmonen hylätty kaivos vielä? Tois siistiä. Olis yhdistyttynä tähän tähän ravinne. Vähän kuin portaita minä teen tänne matkalle. Sama tehdä. Matkataan tyylillä, kato. Joo. Ja tasoittelen tätä reittiä. Noin. Tämä on siisti. Vaikka mökiin tekis tän. Niin. Voisi tehdä luola-asunnon tänne. Vitsi, mitä sänkyjä vaan tehdä. Ai niin, vois nukkuu yötä. Aika siisti se. Hakkaa tuttu letke pois, missä se creeperi seisoo, niin en sinne tuttunut. Mistähän tää tulee läpi? Just sieltä varovaisuutta noudattaa. Laittaa laavaa sillä eessä kumminkin. Ei täällä mitään sattu vielä. Sä kiesit tänä hien hyvin. Ai, joko sä tulit läpi sit? Joo. Aika taitavasti, ennenkin mainittu. Vähän rautaa. Tähän vois vähän dirttiä laittaa tähän lattiaksi tähän näin. Noin. Ja portaat. Ding ding. Pitäisikö ton ohi mennä tuolta veden puolta, vois olla varmaan vähän turvallisempi. Joo. Siinä olisi rautaa, sen päälle tortsi. Turvallisempi olla, kun on laava ja minun välissä vettä. Joo. Se on aina bonusta. Wow. Wow. Okei, tosta en mä tajua vielä mennä. Kukkuu. Tuleeko laavaa niskaan? Ei tuu. Täällä on ainakin pimeet. Onko siellä jotta? Tosta nuo raudat otin vaan. Joku
saan laavan virran vielä naamalla niin hyvällä turilla tosta. Hei! Tämmönen katselukulma jää tähän tohon laavan virtaukseen. Voihan krevii se, minkä teki meille. Tää joko se loppu? Mm. Aa. Niin on, umpikuja. Toisaalta voisi se jatkuu tonne, jos tästä niinku osais jatkaa tota suuntaa, niin. Niin. En usko, että jatkuu. No, joskus on kyllä tota, jos on yhdistyneenä tämmösen kreviiseen semmonen kaivos, niin siellä jatkuu tunneleita ihan helvetin pitkälle. Niinku meillä oli siinä mun kaveriservulla, niin siinä oli niinku yhdistettynä tämmönen kreviise ja tota. Joo. Semmonen miten kaivos. Tähän ehtiis semmonen mai, mikä minä se nyt onkaan kaivos? Joo. No, sitähän me nyt ollaan varmaan etittykin, koska siellä niin on kaikkea kiva. Oi, perkele, mikä hasa. Joo, ja siellä on niitä myrkkyhämähäkki. Niin. Tosin no ei. Niitä mä en nyt niin kaipaa. Sä saat pitää ne kaikki. Joo. Mäpäs menen suunnittelemaan, että miten me päästään pois tältä. Siellä on ainakin yö. Auttaako se? No ei kauheasti. Hei, tuolla on muuten joku luola tuolla ylhäällä. Täällä joku luola. Täällä on luola. Missä? Tässä tämä ensimmäisen laavan virran luona. Mäpäs tuun tsekkaamaan sen. Aa, yeah, niin on. Sinne siis. Tälleen työturvallisesti kaivan tästä ylös. Missä sun hazardireitti on? Täällä. Tuohon rakentaa vähän tuommoista suojamuuria. Ai tuolla? Mm. Kukkuu. Umpikujahan tää oli. Oo. Harmillista. Eiku missä sä oot? Ei tää oo umpikuja ainakaan vielä. Siis kato ku tonne toiselle puolelle. Hei! Mä pääsin tänne krabiine ylemmälle tasolle täältä. Tulen kahtomaan. Oota, mä teen portaat sinne. Tänne, kato. Kato, tästä pääsee. Näin. Tuolla jatkuu. Ainakin ha, jotain. Siistii. Mä tein meille portaat tänne. Pääsee kivasti tänne. Tossa on työturvallisesti tommonen kohta, mutta ei välitetä siitä. Pitäisikö siihen laittaa? No laitetaan sitten. Minä laitoin siihen yhden. Jaksa kävellä näitä. Jos kerta voi tehdä portailla. Jes. Tästä pitäisi mennä yli. Näin on. Näin se on. Mä nyt vähän juopon porta täällä. Älä nyt. Pystyy niistä kun vaan hökeltää, niin menemään. Tuukko ne? Joo, tuun. Tänne jäi rautaa, jos muuta tänne seini. Tästäkin raava yli vaan kävelit monta blokkia rautaa tässä. Tää meni taas samanlaiseksi kuin Terrariassa. Niin. Että joko mennä. Niin. Eikö täällä on kuparia, mun on pitänyt niin kaikki räätä täältä. Tää vähän syyä välillä. No vasta nyt alkaa menemään alaspäin. Oh shit. On 15 jäljellä. Mulla on 12. Toivottavasti se ei mene pitkälle. Taas ite meni raudalle. Ei mene. Tää ei mene pitkälle. No hyvä. Tämä voisi vaikka umpeen pistää. Noin. Helpottaa huomattavasti.
Oi. Minut mursit. Täällä on aika pimeetä, kun kaikki lyhdyt meni. Lähet riehuttuu pois sieltä. Ei. Tuhun. Mulla on tässä seinäprojekti, niin tää menee umpeen. Noin. Pääs siitäkin ero. Niin. Täällä on vähän isompi. Tuossa heti vasemmalla on vähän skellingtoneita. Lievästi. Oho, no niin, on lievästi. Moi. En näitä voi tälle nurkan takkaan huita, niin näitä juu mitään. Niin yleensä menee vaan päiriö. Siinä on vähän tota... tuota. Hiiltä on ihan... Oho. Oho. Muutama hiili toisin sanoen. Pitää ottaa mukaan. Tota... perhana on vesi. Saanko mä se blokki, jos mä pistän sen näin? Saan. Mekin vähäs. Tuo kyllä riittää. Noin. Hyy, pimeä. No ei jatku. Tämänkin vois laittaa umpeen, ei oo mitään täällä. On kyllä epäilyttävästi no. Tätä dirttiä tässä. What's the deal, joo, kyllä tässä. Raveeliks muuttuu. Outoo. Mikä helikuti... Oho! Mitä sitti? Huh? Onko siellä luol? Ah. Oho! Creeperin kaveri. Huh? Mitäs creeperi tietää? Näkkykö naama vaan reikä? Näkky. Noni, hello! Pitäis olla dynamiitti. Oi, älä perhana kiipee. Saisi sitä lyötyä tästä. Saa. Ai! Ihme hazardin jätkä. Sä menit just sen yhden blogin verran. Op. Nyt loppuu multa soihut. Kohta menee kaivostoiminnaksi tähän meidän homma. Peijoni. Nyt tuli vähän orpo-olo, kun ees soihtui. Sen voisin kyllä tehdä niitä. Pitäis tehdä boksi vaan tähän. Tän tekemään boksi. Voitais tehdä vaikka masuuni. Joo, vois tehdä semmosen. Tässä on... Oho, tän on taas... Tossa on crafting table. Mitäs täältä löy? Hello! Hello! What the fuck? Apua! Apua! Putosi jonnekin! Mikä tämä paikka on? Jeesus auta! Mitä vittua oikein tässä? Ai! Pitääkö sinne tulla apua? Mie tuu apua. Perkele! Putosi tänne reikää! Kato minkä kokoinen luola täällä on. Huhhuh, mulla on yhtä tortsia, mä jätin kaikki tohon yläpuolelle. Tossa... tommoset. Ai.